Annetaan mennä. Nonne. Otetaan sen pelkän intro ja äänetään muut sitten sen pelkän. Selvä tänne. Hei, kun näin on. Ei sen kummasempi ollut. Joo, se oli siinä. Se oli. Okei, milloin se toi sitten lähtee? Se lähtee tosta sitten tota... Kun toi loppuu, niin montako iskoa siihen tulee? Siis sen jälkeen kun se loppuu? Niin. Siihen tulee... Monta tohon tulee aina? Se lähtee ihan suoraan. Saman pituinen. Hä? Saman verran tulee niitä iskuja sen jälkeen kun mitä toi intro kestää ja sitten tulee taas mun osuus. Aa niin. Niin. Jep. Niin. Leivi, sä voit tulla tänne tätä tulkkaa, jos mä oon huono. Mä tulkkaan tässä. Se kuulet kyllä. Blood! Death is for us!